Tervetuloa Sipan jätkepajalle. Tällä kertaa tehdään ihan erilaista settiä kuin yleensä, eli väsätään tämmönen DIY-simurigi. Totta kai mahdollisimman halvalla persaukisia kun tässä ollaan. Mutta kumminkin niin, että tämä olisi oikeasti hyvä ja todenmukainen simulaattori. Kuka nyt huonolla mitään tekiskään. Tämä on oikeasti ollut mulla tämmönen vuosia kestänyt ikuisuusprojekti, mutta halusin tämän nyt tehdä tälle kevättä valmiiksi, että pääsee drifting-hommia treenaamaan meidän höntsädrifteriä varten. Ja toisekseen halusin päästä myös uutta Forza Horizon 6 pelaamaan tälle. Mutta homma lähtee käyntiin siitä, että tarvitaan mittaaja autosta, jotta simulaattorissa polkimet, ratti ja muut olisi oikeilla paikoillaan. Ja vastaa sitä, mitä ne autossa on oikeastikin. Niin otin mun E30 mittoja, kun tykkään sen ajoasennosta, ja se sattuu tuossa pihassa olemaan. Sitten kun meillä on mitat, niin voidaan ruveta kyhäämään simulaattorin runkoa. Koska tässä oli pointtia tehdä mahdollisimman halvalla, niin materiaaliksi valikoituu halvin paskamateriaali, mitä kaupassa saa, eli OSB-levy. Olisin mieluummin tehnyt rungon metallista, mutta mulla on täällä kotona vähän rajoittuneet mahdollisuudet metallin työstöön, niin mennään tuolla OSB-levyllä. Halpaa se ainakin on, kun maksakohan tuo yksi levy tyyliin 10. Eihän tuo hävimateriaali ole, mutta nykyään ihmiset on niin outoja, että käyttää tuota ihan sisustuksessakin. Ja jopa miljoonakotien pintamateriaalina. Ja rapakon takana on ihan niin sekaisin rakentuvat talossakin näistä halpismateriaaleista. Ja mullahan ei ole siis mitään piirustuksia tähän, vaan keksin tämän ihan sitä mukaan, kun väsäsin eteenpäin. Niin varmasti on paljon juttuja, mitkä olisi voinut tehdä paljon paremminkin ja erilaina näin jälkiviisaan. Mutta tästä nyt tuli just semmonen, kun sattui tulemaan. Vaan joo, katsotaanpa miten tämä tästä muodostuu. Penkkinähän mulla on vanha ylimääräiseksi jäänyt E30-penkki. Monet käyttää näissä simuissa ihan oikeita auton kuppipenkkiä, mutta siinä on pari ongelmaa. Ensinnäkin ne on kalliita, eli jo siitä syystä semmoista ei tähän tullut. Toiseksi on aika tympeitä pidemmissä pelisessioissa, koska niissä istuessa perse ja selkä on hiessä melko äkkiä. Ja lisäksi niihin on aika työmaa saada säädöt niin, että se toimii helposti eri kuskeille. Niinpä tähän tulee E30 vanha penkki.
Kytkin ja jarrupolkimiksi mulla tulee tähän E36 polkimeen. Pääasiassa siksi, kun mulla sattuu tämmöiset jäämään yli 8 HP swapista. Ja toiseksi nämä on parhaat pulkimit, mitä autossa ikinä ollut. Hey, have you put Mercedes 124 pedals? No, E36. The best pedals in the world. Näiden kiinnityshän saa olla erittäin tukeva, niin siksi siellä on tommoset lankunpätkät taustalla. Kaasupolkimeksi tulee sitten E39 sähkökaasupoljin, mikä on oikeasti yksi parhaimpia sähkökaasupolkimia, mitä on olemassa. Ja näitä saa ihan puoli-ilmatteeksi. Tämäkin taisi maksaa peräti 5. Näissä on todella hyvä aivan vaijerikaasumainen tuntuma. Ja ihan siksi, koska tuolla löytyy vaijerit ja mekanismit, aivan kuten ennen vanha vaijerikaasun kanssa oli. Tämä sähkökaasupolihan luonnollisesti pelaa semmoisenaan ihan tuosta vain. Mutta nuo E36 polkimet pitää toki sähköistää ja sitten saada niihin sopiva poljin tuntuma. Jarrupolkimelle hommasin sitten Alibertistä tommosen 200 kilon kuormasolun ja se pitää väsätä tonne paikalleen. Aha. Ja juu, semmonen viritys sinne tuli. Sitten kytkin poljen. Siihen kokeili vaikka ja mitä, että sain sen tuntumaan järkevältä. Ja lopulta päädyin ostamaan puuilosta jousia. Ja tyhjennin sitten tuon kytkimen pääsylkän, mihin leikkelin noita puuilon jousia sisälle. Vähän löysäksihän se jäi, niin tuohon piti vielä lisätä pari ulkoista jousta. Vaan tämän jälkeen tuonkin voikin pultata lopullisesti paikalleen. Sitten toki vielä se sähköistyspuoli, ja siihen hommasin Alibertistä tommosen Hall-anturin.
Sehän pitää toki saada johonkin kiinni, eli taas halvin mahdollinen kulmaratanapala käyttöön. Tinasin tohon sitten vielä pätkät johtua ja liittimen kiinni helpottamaan tulevaa. Ja sitten tulostelin tuolle pikku vipuvarren, mitä kautta polkimen liike tulee tuolle. Ja tommonen viritys siitä tuli sitten valmiin. Kaasupolkimelle riitti liittimen ja johtojen lisääminen. Nyt kun polin osasto on valmis ja johdot sille vedetty, niin voidaan jatkaa ylöspäin. Tässä vaiheessa pitääkin sitten vähän puhua tuosta ratista, mikä tähän tulee. Kunnon tommonen Direct Drive-ratti on ollut kautta aikaan erittäin kallis osa näitä simulaattorisetuppeja. Toki viime vuosina on tullut aika paljon edullisempikin rattoja tarjolla, mutta siltikään mistään kovin halvasta kapistuksesta ei voida puhua. Niinpä mulla tuli tähän tämmönen DIY-ratti, mikä perustuu hoverboardin moottoriin. Parhaimmillaan tommosen pystyy kasaan melkein alle 100, mutta mulla tuli ehkä joku about 150 maksaa tämä, kun mun onnistun polttamaan yhden levyn. Tarkemmat infot ja ohjeet löytyy FF-Beastin sivuilta, niin en rupea nyt niitä juurta jaksan selittämään, miten tämä ratti ryjyvän kasaan. Mutta käytännössä tuohon tarvii hoverboardin moottorin, mitä saa nostaa laudoista purettua, tai sitten nostaa ihan aliperkistävää moisen. Moottorin akseli pitää porata läpi asti, että sitä kautta saa encoderille vedettyä tangan. Sitten jollain tapaa joku ratti kiinni, ja minä otin hyllystä vaan vanhan ralliratin ja tekasin sille sorvissa kiinnityksen. Ratin ja hoverboardin moottorin lisäksi tuohon tarvii sitten jonkunnäköisen kiinnityssysteemin kaikille romuille. Ja tuolta FF-Beastin sivulta löytyy esimerkkiohjeet ratille 3D-printattuine osineen. Mutta minä käytin pohjana tuommoista rautaplootua, mihin sitten porasin kaikille hilppeille reijät. Ensimmäisenä tuohon plootuun tulee kiinnittämään koko ratin aivot, eli tuommoinen O-Drive ODESC. Noita on varmaan 50 erilaista levyä saatamilla, mitkä kaikki pitäisi periaatteessa pelata. Mutta mä hommasin Alipertistä tommosen, mitä suositeltiin FF-Beastin sivuilla.
Noista isoista liittimistä 2 on virralle ja siihen pistin tommosen ison DC-liittimen vaan. Ja sitten 3 muuhun tulee hoverboardin moottori kiinni. Tuolle ratille mulla on tommonen patentti, millä se tulee tuohon Bluetoothiin kiinni. Ja no kaikki osat saa halvalla Alibertistä. Ja sitten tuossa perässä on kiinni encoderi ratin asennolle ja sekin on ylläri Alibertistä. Ratti tulee tuohon Bluetoothiin kiinni tukevasti M6-pulteilla. Sitten seuraavaksi pitää kytkeä tuo encoderi kiinni ODESC:hen ja siihen löytyy hyvät ohjeet, miten kaikki kytketään. Sitten viimeinen pakollinen komponentti tuohon rattiin on jarruvastus. Joillakin levyillä sille ei ole paikkaa, se vaatii erillisen fetin, mutta tässä meikäläisen ODSC-levyllä on AUX-portti, mihin se voi kytkeä suoraan. Ja siinäpä se perusratin kasaus onkin. Sitten tohon toki saa muutakin kiinni tarpeen mukaan, ja minä väsäsin kytkiä kaasupolkimen rattiin kiinni. Tuossa ODESC on pari 3.3 voltin analogi inputtia, ja niihin tulee signaalit noilta polkimilta. Tuo kytkin polkimen HAL on mulla 3.3 voltin versio, eli se toimii suoraan, ja levytä saa 3.3 voltin jännitteiselle. Tuo Pemarin poljin onkin sitten 5 voltin jännitteellä toimiva, ja tuolta levyltä löytyy myös 5 voltin jännite, mutta analogi-inputit ei toimi sille. Tuossa Pemarin pedaalissa on onneksi backup-puoli, mikä on 0-2,5 voltin jännitteellä, eli voidaan ottaa se backup-puoli käyttöön suoraan tässä. Mutta joo, nyt kun ratin osio on selvä, niin voidaan sille tehdä paikka ja ruveta tekemään riki loppuun. Ja tämä rikihän ei nyt oikeasti mitään kojelautaa tarvis, mutta mä sain ilmoitteeksi tommosen E46 kojelaudan, niin samahan se pistää vähän pienemmäksi ja ruota tohon jegiin paikalleen. Mulla ei sattunut ole E46 mittaristoa, mutta jokunen E36 mittarista oli jouten, niin semmonen näyttäisi ihan kohtuudella passavan E46 kojelautaan. Tuommoisen E36 mittariston saa aika helposti toimia tietokoneen kanssa, Arduinon ja SimHubin kanssa. Pistän linkin ohjeisiin tonne videon kuvaukseen. Vaihdekepiksi tuli ainakin alkuun tommonen about halvin metallinen H-kaavio sifteri, minkä Alibertistä löysin. Vaihtelin siihen tuohon mukana tulleen paremman oloisen kepukankin vielä. Ja hydekäppäreksi tuli sitten tommonen Simpsonin versio, mitä mulle suositteli herra, joka on erittäin perehtynyt näihin Simudrift-hommiin. Jäljellä olisi enää näytteen asennus ja siihen hommaan mulla on 3 tommoista vanhaa 27 tuuman toimistomonitoria. Ei mitään parhaita tähän hommaan, mutta noista on tainnut maksaa 10 kappaletta käytettynä, että ei ne ainakaan kalliita ole ollut.
Näytöt tuli tosiaan noin kiinni ja sitten viimeisenä tuo jarrupoljin. En onnistunut löytää tuolle kuormasululle sopivaa piiriä, mikä muuttaisi sen signaalin normianalogin jännitteeksi vaan, ja sen voisi työntää tuolle ratille. Vaikka semmoisia on varmasti olemassa. Päätin sitten kastaa pikku Arduino-kötöstyksen sille, että tuo poljin näkyy omana laitteena koneella. Sille tulee tommonen oma rasiansa tonne taakse piiloon. Arduinoksi tuli tommonen STM32 Blue-pilli ja sille kuormasolulle sitten HX711 vahvistin, minkä saa tuohon Arduinoon kiinni. Tuo yhdistelmä ei oikeasti monta riviä koodia vaatinut, ettei sen sai pelaamaan. Pistän linkin siihen koodiin tonne videon kuvauksen kanssa, jos joku näkee tarpeelliseksi. Tälle ratillehän tarvii sitten virtalähteen. Tämä toimii ihan tasavirralla, eli suoraan verkkovirtaa saa pistettyä. Tämä toimii aika suurella jänniteskaaralla, eli periaatteessa 12 voltista, onkohan tämä muista, oliko tyyliin 60 volttia asti riittää tuo, velaa tuo, mikä on tuo levy. En muista, varmaan 4-8 volttia semmonen maksimi, mitä se kannattaa käyttää. 200 volttiset virtalähteet periaatteessa riittää, mutta niissä on vähän ongelma, että kun se on 12 voltin virtalähe, ja sitten jos tämä vaatii joku 3, niin jopa 400 wattia virtaa, niin se virran määrä alkaa niin älytä, että tämä kaikki lämpiää täällä. Eli kannattaa käyttää sitä korkeamman jännitteen virtalähettä. Mulla oli muutamia tämmöisiä seriläjästä kaivettuja läppäreiden teholatureita. Tämäkin taitaa olla nyt 20 volttia ja 11 amperia, eli joku 220-30 wattia, mitähän tämä on. Tässä kyllä teho riittää aivan loistavasti. Mä näillä pelasin, mutta ainakin näissä tietokoneen latureissa näkyy semmoinen ongelma, kun tästä tulee, kun tämä pyörittelee, tästä tulee semmoisia jännitepiikkejä, koska tämä toimii generaattorina, niin kuin näette. Niin nuo laturit ei tunnu tykkäävän niistä yhtään, ne tilttailee. Mä sain yhden tommosen poltettuakin, että se meni ihan mykäksi. Niin vaikka nämä toimiikin, niin ainakaan mä en ole saanut tommoista pelaamaan. Niin mä joudun ihan ostamaan sitten tähän virtalähteen. Tämä on nyt tämmönen, olikohan tämä 500 wattin tämmönen joku LED-virtalähe, niin tämä on tunnustanut pelaavaa kestävän tässä näin. Tämä oli oliko tämä 24 volttia ja olisiko 15 ampea, en muista. Kumminkin aika tehokas. Ja mä vielä tuo jännittekisääri, oliko sekin 28 volttia, mihin se saa sääjettyä. Niin tosiaan se vähemmän lämpenee tuo ratti, kun se on korkeampi jännite. Ainakin nyt kun mä oon ajellut tuon kanssa, niin kyllä sen tuntee, että se pikkusen lämpiää, mutta se ei ole sillä kuumaksi mennyt missään vaiheessa, niin mä oon tuo virtalähe ihan ok. Siltikin joka virtalähe, mikä on ollut sen jarruvastuksen thresholdin kanssa on saanut säätää, niin käytännössä tämä säätäminen tapahtuu sillä, että sieltä kuista niin aloittaa jostakin muutamasta prosentista, jos se meinaa se virtalähe tilttailla, tämä ratti tilttailla, niin nostellaan aina prosentin pari ylöspäin niin kauan aikaa, että se ei näistä käytössä tilttaile se. Sitten tämä ratin säätely itsessään. Tähän on tämmöinen FF5 Pro-appi, mikä onkaan. Niin täällä on aika paljon asetuksia. Osa liittyy minkälainen rauta tuossa on kiinni. Eli täällä näin, eli käytännössä montako, mikä tuo encoder CPR riippuu, että minkälainen tuo encoderi on. Mä en muista miten tuo lasku meni, mutta se lukee siellä sivulla. Sitten kuinka monta magneettipareja tässä ratissa on, niin se on 15 tälle hoverboard-ratille. Tässä pystyy käyttämään muutakin moottoreita, niin se voi sitten muuttaa. Mutta sitten nämä loput on melkeinpä sitten taas tästä setupista riippuvia, eli että minkä koinen virtalähe tässä on, minkälainen ratti tässä on sun muuta, ja ne pitää kaikki säätää. Mitä tuossa oli alun perin nämä asetukset, niin nämä ei pelannut mulle käytännössä yhtään, mutta mä nyt selitän, miten mä saan tämän lopulta pelaamatta, että tällä pystyä ajamaan. Eli käytännössä, kuinka paljon tämä ratti pyörii, 900 astetta, eli 3 kierrosta, ne ei ihan 3 kierrosta, mitä se on, melkein 3 kierrosta. Se aika lähellä oikeata autoa. Sitten tämä FX Strength voi pitää 100. Sitten tämä on että kuinka tämä menee keskelle tämä ratti, kun kääntää. Eli nyt kun se on tuolla kakkosessa, niin käytännössä kun mä käännän, niin se ei juurikaan pallauta siitä. Mutta jos mä pistän tämän täältä nyt isommaksi, niin nyt kun mä käännän tätä rattia, niin se tulee siinä keskelle aina. Näin. Tuo saa olla mihin se itse haluaa, mutta ainakin tuohon seuraavaan vaiheeseen, niin tämä on huono olla päällä, niin pistetään se pois. Sitten on, että kuinka vahvasti tämä toppaa, eli kun tätä rattia käännetään, pyöritetään näin, niin se loppuu siellä 900 kohdalla. Tästä ei saa käännettyä. Se ainakin minusta saa olla 100, niin se ei lähde sitä yli. Sitten on tämä range, eli käytännössä pikku soft stoppi, se on nyt 10 mulla, eli se niinku vähän alkaa ottamaan tuossa pikkusen vastaan 10 astetta ennen kuin se on tuolla lopussa.
Sitten tuo dampeninkin, mulla on se nollana sille stofille, se on ihan ok ollut. Sitten on nämä tärkeät, eli static ja dynamic dampening. Nämä on nyt tärkeät tuon driftingin kannalta nämä asetukset. Ja näitä on vähän pikkusen hankala arvailla, mitä ne on. Ja sitten näihin liittyy myös sitten vielä, täällä on näitä esimerkiksi tämä power limittiä ja nämä begainit sun muuta. Näitä vähän niin kans pitää säätää tuohon driftingin hommaan. Sitten täällä on vielä sitten tosiaan tämä braking resistor limitti-homma, eli niin kuin mä sanoin sillä virtalähteen kanssa, niin tämä pitää aloittaa läheltä nollaa ja sitten ikävää, kun se vielä tilttailee tai se virtalähe tykkää, niin nostaa ylöspäin. Mulla on nyt 25, ainakin nyt mä oon aina tuntikaapale, eikä mitään ongelmia ollut. Sitten nämä vähän riippuu tähän encoderista, nämä saa olla aika pienellä täällä, mutta mennäänpä näihin, kun mennään tähän eteenpäin. Eli tämä ratin säätöön on olemassa tämmönen softa kuin Wheel-testi. Tämä toimii millä tahansa tämmöisellä Force Feedback-ratilla, mutta tämä on joku, mä en tiedä, joku tyypin tekevä softa netissä. Eli käytännössä meillä on tämä ratti täällä päällä ja painetaan starttia. Niin se nyt ajaa tuonne toiseen stoppiin, jos se nyt siitä lähtee päälle. Noin, se pyörittää sen tonne stoppiin asti. Noin, ja näkyy nyt se vähän palauttaa, näkyy se 10 astetta, mitä se oli se soft-stoppi siellä. Ja sitten se pyöräyttää sen laajasta laitaan. Niin, se piirtää tommosen käyrän tuohon, eli käytännössä tuossa sen pitäisi seurata punaista viivaa noin, mikä tuossa on. Mutta se nyt vähän huonosti seuraa, mulla näkyy jotain aaltoilua sun muuta. Ja sitten toinen on vielä, että sen pitäisi about 300 rpm on driftingin. Se oli sillä, että jos on joku peruslaiskoja auto ja se saisi olla alle 300, sitten johonkin FD-autoihin tai johonkin VDC-autoihin saisi olla vähän päälle 300, että se ratti pyörähtää tarpeeksi nopeaa, kun vaihtaa puolta. Niin nyt meidän pitää laittaa asetuksia rämpläämään sille. Eli tämä tosiaan saa olla tätä testiä varten aika pienellä, että se toimii oikeasti. Täällä on sitten nämä P- ja I-gainit, mitkä vaikuttaa tähän aika paljon. Eli jos tätä muutetaan, niin se tulos muuttuu erilaiseksi. Noin. Siinä alkaa näyttää paljon paremmalta. Ainakin mä tiedän, että olette todennut, että tuo P-gaini, jos avaat puolessa ja tämä I-gaini on täydessä, niin se toimii kaikkein parhaiten. Tuossa näkyy tämmöistä oskillointia, yleensä oskillointi tämmöisellä bit-controllilla tarkoittaa, että ne on isolla ne geinit, mutta ainakin tässä mä oon todennut, että ne on vaan liian pienellä, jos tämä oskilloi. Se käytännössä johtuu siitä, että tämä ratti on aika raskas ja se ei ole tosiaan ihan tasapainossa, koska täällä on enemmän painoa, niin se tykkää heilua sitten siinä, kun se pyörii, se ei pyöri tasaisesti. Eli melkein mitä isompi tuo I-gaini on ollut, niin sitä paremmin tuo on toiminut. Eli nyt kun se ajetaan näillä asetuksilla, niin sen pitäisi toimia. Sitten sillä aikaa, kun se pyörii, niin siinä on myös tosiaan power limitti. Se on, että kuinka paljon se ratti sitten vääntää. Mä oon nyt pitänyt tällä virtalähteellä 5 ja 5. Noilla aikaisemmin se oli joku 40, mitä mulla oli siinä. Mutta se kans vaikuttaa tähän tulokseen. Noin, sitä tasoittu. Se alkaa olla aika hyvä. Sitten täällä on sitten vielä nämä static ja dynamic dampening, eli käytännössä tämä statiikki, mä en muista miten tämä piti säätää, se pitää olla aika pienellä, mutta varsinkin tämä dynamic dampening vaikuttaa tuohon kierroslukkaan, eli nyt jos me puotetaan tätä vähän sen, ja ajetaan tämä testi uudestaan. Näin, me nähdään, että tuo kierrosluku nousi aika paljon ylöspäin. Niin, eli se on nyt liikaa, se on tuolla lähempänä 400 kierrosta, niin lasketaan se takaisin, tai siis nostetaan siihen, mikä se 10 oli siinä. Niin se pitäisi olla aika hyvä. Saitaan se uudestaan. Ja tässä jos näkyy näitä röpöjä tässä, niin niihin yleensä pystyy sitten tuolla encoderilla asetuksella vähän vaikuttamaan ja vähentämään. Että, niin kuin näkyy sen alusta röpöjä, niin niitä encoderin asetuksia muuttamalla se yleensä saa ne röpöt pois sieltä. Noin. Mutta se on käytännössä lähes täydellinen tulos tälle ratille. Tämä on tommonen hias seuraava, mutta se johtuu siitä, että tämä on ihan oikea autoratti, on suhteellisen raskas, niin se ei ihan jaksa seurata niin pitää. Semmoisella tosi keveillä rateilla mä oon nähnyt, että tuossa on käytännössä terävatokuluma, mutta tämä nyt on hyvä ja se on tuossa, mä en tiedä, onko nyt karvan varrella alle 300, pitäisi olla niille autoille hyvää, millä mä ajan, niin nyt
Tämä ratti on nyt säädetty tätä riftingiä varten. Tämä appi pitäisi toimia millä tahansa tämmöisellä force feedback-ratilla, että tällä pystyy säätämään tätä rattia tätä riftingiä varten. Täällä oli joku ohjekin, miten näitä parametreja kannattaa säätää, se muuta mä voin linkata, jos mä löydän sen, mutta se enää mulla sitä pitäisi olla ok. Mä tällä aika paljon ajelin ja kokkelin niin ajamalla säätää näitä asetuksia, mutta se on ihan toivoton urakka tehdä sillä lailla. Saa sen varmasti tehtyäkin, mutta tällä applikaatiolla tämä on saanut tosi hyväksi, että aluksi yllättäen se ajaminen ei tahtonut onnistua, mutta kunhan tällä sai tämän apilla tämän kohdalleen, niin se ajaminen oli huomattavasti helpompaa sen jälkeen. Ja semmonen hökötys siitä tuli. Se ei ehkä näytä kaikista kauneimmalta, mutta nämä kun on säädetty ja tämä pelaa, niin täällä on myös tosi mukava ajella ja on erittäin todenmukainen. Toki ei nyt ihan niin oikealla autolla ole ajaa, mutta siis mä tykkään tosi paljon ajella tällä ja on ainakin mitä muutkin käynyt ajamassa, niin on tykännyt ajaa tällä. Mutta tänne pikkuinen tsekki, että miten tää tosiaan pelaa, niin tuosta jos katsotaan, tässä on pistää tämä laaja kuluva päälle, eli ratti, jos katsotaan tuolla aseet tossa tuolta, niin ratti näkyy siellä, liikkuu tuo ees takaisin, näin, sitten kaasu, näkyy tuolla, näin, sitten jarru löytyy sieltä. Sekin on tommonen, tää on minusta todella tämmönen aion tuntoinen tämä jarrukin. Tuosta kun palautuu, se on tämmönen vähän tänne kumipallon tuntoinen, se on todella hyvä. Ja sitten kytkin löytyy sieltä. Tää kytki on ehkä niinku heikko osio. Tää on ehkä aavistuksen löysä verrattuna aitoon autoon. Mutta ehkä se suuri ongelma on, että on tämmönen, miten sanotaan, tästä puuttuu ehkä semmonen tahmeus, mitä autossa oikeasti on. Mä en tiedä, pitäisikö tähän jonkunnäköinen iskari tai semmonen pistää tuolle kytkinpolkimelle, että sen saisi ehkä se ajoauton tahmeuden tähän näin. Mutta tosi hyvä, että siihen kyllä hyvin äkkiä tottuu siinä. Ja sitten totta kai käsijarru löytyy tuolta noin. Näin, ja sitten vielä vaihteet, ne näkyy tuolla eri. Mutta tämä on hyvin lähellä, mulla on kaikki nämä hallintolaitteet, muuta nämä on melkeinpä oikeassa autossa, kaikki on oikealla paikoillaan, niin tästä tosi helppo hyppiä, että tämä ei ole oikea auton välillä, tai siis ainakin karulämmöt mitään radalla käynyt ajamassa, mutta tämä on ollut todella mukavaa, varsinkin hintasekseen, tämä nyt ei varmaan pistää joku summa summarum, pitää tämä tullut oikeasti maksamaan, niin on tämä setuppi. Mulla on tuo tietokonekin tuolla, sillä on oma teline siellä, se on vanha serristä haettu serverikone. Mä pistin kaikessa jytkymään prossu, mä muistan oliko se 16 vai 14 ytiminen prossu, mitähän sillä oli. Kumminkin se aika jytky prossu IPstä parillakymmenellä hommasin siihen. Se on 64 giggaa rammia. Sitten mä saan vielä käytettynä semmosen RTX 4060 Ti:in siihen, niin se on varmaan about, olisiko 300 € tietokone siellä. Mutta aivan kykenevä ainakin asettua. Ja Forzaakin on pystynyt ainakin näillä näytöillä, vähän korkeampi kuin Full HD-tarkkuus, näitä on 3, niin tuo Forza Horizon 6 on toiminut sillai tosi sulavasti. Mä muistan, onko se ainakin high-asetuksen, en muista ultralla, mutta kumminkin. Aivan riittävä sinne oikein budjettimallin kone. Nykyään tällä hetkellä, kun on kaikki rammit ja muuta, niin saatanan kallista, niin uuden koneen hankkiminen on ihan sairaan hintaista tällä hetkellä, niin ei mulla rahaa semmoiseen. Mutta joo, sitten vielä varmaan se, mitä parannuksia tähän ehkä pitäisi tehdä, niin tosiaan tuo kytkinpoli on yksi, että siinä pitäisi saada sitä tahmeutta. Ja sitten toinen, että mulla on käynyt pikku mittavirhe, että nämä polkimet on samalla oikealla etäisyydellä toisistaan. Mutta ne on pikkusen tuolla liian oikeassa laijassa. Mä en tiedä mikä mittavirhe mulle tuli, että niitä pitäisi pikkusen liikuttaa tuonne päin. Toisaalta se on semmoinen, että sen kyllä huomaa, kun tähän hyppää. Mutta sitten kun lähdet ajamaan, se unohtuu about 10 sekunnissa, että ei sillä suuri ongelma ole. Toinen on sitten nämä mittaristo, niin se suoraan se Arduino ohjata mittaristoa, mutta nämä pikkusen liikkuu tahmiesti nämä viisarit. Mä luulen, että se on sen takia, kun se ei ole 200 volttia ohjaus, niin kuin se pitäisi olla, niin pitää varmaan pistää fetit sinne väliin, että se toimii. Ja sitten kolmas juttu, että ainakin nuo Forzat ja muut semmoiset ns. Oikeat pelit, ne tuntuu vaativaa, että ratissa on jotain nappeja, joita pystyy käyttämään. Se ei taho. Nyt mulla on semmoinen, että onkohan mulla tyyli, että kutosvaihe on nappina pindattuna siellä. Ja tämäkin on muuten tosiaan väärinpäin, että mä saan tämän Pemarin vaihekaavion tähän näin. Niin. Pitää joku muutama nappi laittaa tähän, että saa nuo pelit toimimaan järkevästi tämän systeemin kanssa. Asettossa niitä voi käyttää tämän näppäimistöä aivan hyvin tuossa. Tämä käsijarru on helvetin hyvä, niin kuin tosiaan suosittelin, minusta tämä tuntuma ja tämä kaikki. Tämä on niin oikeassa, tämä on todella laadukas käsijarru tuohon hintansa nähden. Suosittelen ehdottomasti käyttämään tätä. Tämä vaihekeppikin on hintasekseen todella hyvä.
Mutta tässä on melkein sama ongelma kuin kaikissa tämmöisissä tietokonevaihekeppissä, että ne on vähän tämmöinen heiluva. Että normaalisti autossa, kun lähdetään sellainen terävä pykälä, kun lähdetään sivulle päin, mutta näissä tietokonekeppeissä on vaan tämmöinen löysä jousi aina, että nämä tietokonekepit, niin kuin tämäkin, nämä ei taho keskittää niin oikeassa autossa, mutta muuten tämä on niin oikein tänne mukava napsessu muuta, että hintasekseen tämä on ihan helvetin hyvä keppi. Mutta joo, eikä se video ollut siinä, ja jos te haluatte nähdä jotakin lisää videota tai vaikka esimerkiksi semmoista, että kuinka mä pääsin tuossa Simudriftingissä liikkeelle tai muuta semmoista videota, niin kommentoikaa tai jos haluatte lisää videota tästä Simu-hommasta sun muuta. Mutta joo, eiköhän tämä video ollut tässä näin.